kun teillä olisi riittäisi vaikka 2 pistettä tai ohituspisteet, olette tälläkin paikassa, olette näin ja väännät jotain kättä, sitä pisteitä. Teillä on ohituspisteet 3 riittänyt, että vaan yritätte lopettaa. Tää on vähän samanlainen mountti, kannattaa mennä silloin. Tai itse mennä mountti, kun mä tarvitsen pisteet oikeastaan. Mountista voi sitten lopettaa. Niin, sit voi lopettaa. Sama kun tullaan ohi jaloista, niin monesti näkee tuolta isoista tuominut, niin tullaan tähän. Ei olla sitä 3 sekkaa, lähdetään hakemaan mounttiin. Ja kaveri tekee näin. Että on pistettä. Voisitte pysähtyä tähän 3 sekkaa, olisi tulee se 3 pistettä. Ja sit lähtee hakemaan mounttiin. Jos tää menee sitten reisille, verikippa, niin nyt teillä on ainakin 3. Mut nyt otetaan tuohon Jukko. Jukko, tää voi olla kaikille, en tiedä onko kaikille uusi. Osa voi olla. Osalle puuttuu. Elikkä saman lähdöstä saksaus. Mitä me saksattiin äsken sillä, että tuotiin tää kättä, tuotiin tää jalka. Sen saksauksen edellytyksenä on se, että mä voin mennä liian pitkälle. Kun polvi on täällä, niin mä menen huonosti tänne. Mä en ole sen pään päälle, vaan mä sen pään ohi. Olkapää suurin piirtein, polvi ja olkapää on samassa linjassa. Täällä. Aina kun saksatte, tästä on paljon helpompi jatkaa. Jos mä oon täällä, niin siitä on vaikea. Tästä on vielä se vaara, että jos on notkee kaveri, se ottaa täältä tähän käteen. Saksaus tälle tasolle. Äsken se tarttu siihen syöttiin, me lähdettiin viemään tätä jalkaa. Nyt oletaan, että se ei tarttu siihen. Tähän. Mennään yli. Ja miksi tähän saksataan, niin sanotaan yleensä siitä laitetaan kimuraa. Mä lähden tekemään nyt. Jätääks kaikki kimuran vai? Suuri osa sit saa ohjaa, että me ei näytä tänään kimuraa. Ei näytä tänään kimuraa. Kimura on tästä olkapäällä. Mennään vähän vaikeampaa jiu-jitsuun tänään nyt pikkasen. Mikä on hyvä kohta, että isompiakin vastaan, joku enää aikuisia kanssa on parhaita tavasta hallita painotettia ja kontrolleista. Eli kun ollaan päästy tänne. Kimura on monesti siinä puhutaan aikaa ja voimaa päätään repii. Toinen repii täällä vastaan vai jostain. Pitää kiinni jostain. Otetaan kontrolli siitä. Ei, Kimura on Tuomon ranteesta on näitä mallepuolella. Ollaan täällä. Tässä kaveri yleensä puolustaa, että ottaa joku kädekiinni, että se päättyy omaan housuun, saa viemään. Ja siitä on vaikka repiä. Revitään ja piipää omia energioita. Ja ollaan täällä. Nyt otetaan kontrolli siitä. Syötetään kämmen ylöspäin pyörästä kiinni. Ja vedetään tyhjäpuolella käsittelyä. Mennään mihin, vaikka ei ole kättä käsiä. Nyt mulla on toinen käsi vapaana. Tällä ei ole näin, nyt sä lähdet käsiä. Pidätään painon päällä sen aikana, kun saa syötettyä tähän. Kämmen sen jälkeen tehdään ensimmäisenä opetuksena laiskanmiehen versio. Eli peukalo sisältä kauakseen 4 sormea ja ulos. Mille puolelle, niin sä teon käsi ei lähty tänne riestiin? Tänne. Täältä olkapään päältä kiinni. Kierretään tälle puolelle, pistää kyynärpää maahan ja lähdetään levittää. Okei. Lähdetään surfaan. Täällä. Yli, syöttiin, kiinni, hyvä kiinni. Tässä on se, nyt on kontrolloimaan aika hyvin. Vaikka tää käsi on tässä, se voi taistella. Tuosta kun saa tän kiinni, tässä ei pysty tällä kädellä. Tuolta voi uudestaan repii, ei saa auttaa. Peukalo sisällä, 4 sormea ulkona. Vietti kyynärpää. Nyt ottakaa, älkää ottako hirveän syvältä nyt kun reenaatte. Tää tulee aika tiukalle tänään. Otatte vähän löysemmät kiinni, että kyynärpää mattuna. Perkki aloa kuulilla. Kyynärpää mattuna auki. Voitte ottaa pikkasen löysemmän. Täältä sit otetaan, kun ei reenata niin ihan syvältä. Se tulee vähän enemmän tänne keskelle, kun tää tulee tänne kaulavauteen. Ensimmäinen vaihe. Otetaan lisää pari istua.